No niin, biologian tutkimus. Hesburgerin juustohampurilainen versus saarioisten pihvihampurilainen lisäainetesti. Kumpi homehtuu nopeammin? Ensimmäisenä päivänä noudimme kilpailettavat tuotteet tutkimusta varten. Hesburgerin juustohampurilainen ja saarioisten pihvihampurilainen. Sitten laitoimme ne erilliselle tarjottimille, joita suojasi kupu. Sen jälkeen laitoimme hampurilaiset lämpökaappiin. Ja lämpökaappi oli huoneen lämpöinen. Toisena päivänä otimme hampurilaiset tulos lämpökaapista. Tutkimme niiden ulkonäköä, mutta emme huomanneet niissä suuria merkittäviä ulkonäöllisiä huomautettavia asioita. Hampurilaiset oli kohtuu hyvässä kunnossa ja ei näyttäneet ollenkaan pahalta syödä. Kolmantena päivänä emme huomanneet taaskaan mitään merkittäviä muutoksia testikappaleissa, mutta huomiomme kiinnittyi pihvihampurilaisen pohjassa olevaan valkoiseen läikkään, joka oli oletettavasti jauhoa. Hesburgerin juustohampurilaisessa pohjassa oli ihan samanlainen. Viidentenä päivänä katsomme hampurilaisia. Ei ehkä niin hyvässä kunnossa kuin muina päivinä. Ja niin, mihin se olikin.